Grand Theft Auto Miami Vice. Tuossa kato. Marcus Pistola, Liberty City, 1986. Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24 karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Kem Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Lol. Tuolla roikkuu äijä tuolla lihakoukussa. We go down. Pay him a little visit, right? Mä en oo huomannut ennen tota. Mä en oo ennen huomannut tota. Lol. Lentokenttä. Tommy Vercetti. Hey, hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nice to ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the business and the other one does the flying. Voi vitsi, kun tuntuu mukavalta palata. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go. Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens? 10s and 20s. Used. I think we have a deal, my friend. Oh, shit! Lol, ne rupes ammuskelee heti. Aika... Olikohan ne poliiseja? Tais ne olla. Ai niin, mut GTA:ssa ne poliisethan ampuu eka kysy. Kysyy vasta sen jälkeen. Jos joku elos. I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Yeah, mä pääsen vihdoinkin. Vihdoinkin. Voi vitsit vaan nyt nää kontrollit on. Nää kontrollit. Oispa nää kontrollit
niinku PC-versio saisi niinku vapaan tähtäyksen. Hei mies, mitä kuuluu? Näytti ihan elvikseltä. Ainakin melkein. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu oikeesti? Tää mies odottaa tässä bussipysäkillä. Ja nyt tässä on jo kolme, en sano mitä, naista jonossa. Miksi? Mä en tajua, että miksi. Tuleeko tähän neljäskin? Siinä tulee musta mies, joka näyttää liian iloiselta. Mitä? Se musta mies tuli lyömään noita naisia. Eiku. Sitten se hengästyi. Se tuli lyömään naisia. Nyt se leijuu ilmassa. Mitä tää on? No nyt se lyö. Nyt ne naiset hakkaa sen mustan miehen. Tää pelihan alkoi tosi hyvin. Sitten tänne tuli juoppokin vielä. Mulla ei ikinä, en ole ikinä nähnyt tässä Vice Citissä, ainakaan näin alussa yhtään mitään tällaista. Sitten se juoppo tuli kans tänne naisen taakse odottamaan bussia. What? Nyt ne naiset hakkas sen mustan miehen. Nimittäin ne naiset ei ollut rasisteja, koska se musta mies löi noita naisia. tästä koskettelunäytöstä. Heti kun mä vaihdan kuvakulmaa, tuohon tuli pinkki asunen musta mies niinku kävelemään siihen edestakaisin. Se tuli niinku, että oh jee, yeah, katso minun pinkki asuani. Tosi kaiskut lukulainen. Vanha ystävä. Vitsi kun tähän peliin vaan sais tota suomenkielisen tekstityksen. Ei saa. Tommy, it's been too long. I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only 15 vuotta. I guess that's a perspective thing. 15. But the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead. You better be kidding me, Tommy. Tell me you still got the money. No, Sonny. I don't have the money. Oh, that no. Was my money, Tommy. My money. You better not be money, screwing money, me, money. Because you know I'm always not money. To be screwed with. Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm going to get you your money back and the drugs, and I'm going to mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm going to let you. Mä en muista, että olis toi paha. Paha äijä, vai ei. Mutta. Just noin, puhelimet. Niin. Poliisi ilman autoa. Tarkasti kävellessään kasvin kadulla. Jostain syystä. Ja toinen poliisi raapii päätään. Se tulee takas. Se käveli mun ohi ja sit se... Ja nyt mun hahmo näytti sille käsimerkkiä. Nyt sieltä tulee lihava bikinimuija. Joka heti kun mä sanoin, että se oli lihava, niin se kääntyi poispäin. Nyt se tulee takas. Kohta se varmaan lyö mua. Se nyt ei... Noni. Poliisi törmäs siihen. Se tulee hölkkäjä nainenkin. Toinen hamalainen hölkkäjä nainen. Ei vitsi, mä oon tässä vaan paikallaan, niin tähän kertyy ihmisiä hirveesti tää. Hei, Baywatch. Pamela vai? Hei, what's up Pamela? Hei! Hehe! Se on blondi vielä. On shit! Rullaluistelu ja pinkeissä sortseissa oleva mies.
Jos toi ei oo 80-lukua, niin ei mikään. Mitä? Ruskea nainen. Musta nainen on jumissa. Jostain syystä paikassa, johon ei yleensä edes voisi jäädä jumiin. Mut jostain syystä toi on jäänyt jumiin. Ah, okei, nyt se pääsi jumista. Hohoja. Nyt se rullaluisteleva pinkissä housuissa oleva mies tuli takas. Mitä sen touhua oikein? Lower, harder, lower. Se ei taida ainakaan ihan hetero olla meinaa, kun se nyt pyöriskelee vaan tossa mun edessä ympyrää, että se varmaan yrittää... Mitä mun autolle tapahtuu? Mitä nää touhuaa? Joku törmäs mun autoon. Oliko se poliisi vielä vai kuka? Ei voi olla totta. Totakaan ei koskaan ennen tapahtunut mulle, että joku törmää parkkeerattuun autoon oikeesti tässä. Okei. Okay. Sitten ensimmäiseen niin sanottuun tehtävään. The party. The party party. Party party. Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off drinking coffee. This is a disaster. We are so screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up, sit down. Yeah, you shut up, relax. Ja istu siihen. I'll tell you what we're gonna relax. Do. You're gonna find out who took our cocaine. And then I'm gonna kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh! There's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen. I told you, shut up. I'll go myself. Whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons. What's wrong with the way I'm dressed? Okay, look, here, stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on. Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt. Nyt mulla on uudet kuteet. Looking good. Nice bike. Nice bike. Yeah. I wanna that bike. Because it's so nice. That's why I wanna that bike. Miss, where's that bike? Oh. Siinähän se on. No, my bike! Yeah, it's my bike now, you stupid. Sitten vähän rockia taas. The party. Let's party. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr. Versetti. He's just got a touch of agoraphobia. Excellent. And you? I just want my merchandise. Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we will talk later. Meanwhile, let me introduce you. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations? Of course, Daddy. Please, excuse me. Mercedes? You try living. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our congressman Alex Shrub with rising silicone star. Hey, tossa on toi. Candy sucks. Unfortunately, she's in Alabama. This is Candy. And over there, Vice City Mamba's star titan, Beach. Tässä huomaa, että tää on se niinku nyt on terävämpi kuva ja siis tälle terävän graffat. Nyt näkee asioita, mitä ei ole nähnyt silloin. And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead niinku, singer with aiemminkaan mä en oo huomannut tuota Candy-suksia saksia. Mikä on kyllä ihme juttu. Impotent.
And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Fish Steve Scott. Fish throws a passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. Hey, just bite like the dicks off. Your party's a step by a triumph. I can only siinä oli niinku se hyvä elokuva juoni. Hai tulee ja puree. Ne, irti. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo. Who's the loudmouth? Ricardo Diaz. He's Mr. Coke. Mercedes! He's Mr. Coca-Cola. Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Actually, take me to the pole position. Drinks. No nyt pitää tämän kenraalin tytär viedä, oliko se strippiklubi? Espantoso! Mä kääntelen mun harrikkaa ilman, että mä käännän mitään niinku käsilläni. Tää ei oo tää Espan toso kanava. Jotain. Jee, mä sain $100, oh jee. Nyt mä menen ostaa heti strippiklubi. En voi ostaa vielä. Mambo, mambo, mambo. Mucho mambo. Kyllä. Nyt mä aion kyllä panostaa tähän peliin oikeesti, kun pelaan tän kyllä läpi ja yritän kerää trophyja ja kaikkee mamboa. Seuraavan tehtävään ja se on Back Alley Brawl. Niin joo, tää on se tehtävä, missä pitää mennä hakkaa kokki. Well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out? That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets. Okay, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball. Goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu. I'll go pay him a visit. Take it easy now. Vähän niinku. Poliisi jahtaa roistoa. Mutta ei saa sitä kiinni, koska se pitää taukoja välillä. Yeah. Katsokaa minun leukaani. Yeah. Mitä? No. Man, what are you doing? Hei. Tää on niin 80-lukua tää. Mäpäs käyn kattoo näitä, täällä näitä välineitä, työkaluja. Ja työkalujahan tässä pelissä käytetään niinku just töihin, että tässä täällä on. Jos mä otan vaikka vasara. Nyt minulla on vasara.
Nyt jos prätkä menee rikki, mä voin tota... sitten... vasaralla korjata se. Lyömällä sitä. Vähän keulimista. Nyt kohta lennetään. Ai. Noniin. Siihen se aina päättyy. Toi keuliminen. Tää hyppy on kyllä tässä niinku niin klassinen. Se ei voi hypätä niinku sillai normaalisti. Se pitää ottaa niinku tämmönen istuma-asento niinku. I'm looking for some English guy. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor. Kent Paul, mate. I'll sort things out. You know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate. You're lost, honey. Oi. You Kent Paul? I'm a friend of Rosenberg's. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend. Toi kyllä kuulostaa aika paljon australialaiselta enemmän kuin englantilaiselta. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash. Drugs, mate? It's a mugs game. What do you know about it? Oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel and Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out. I will. And I'll be seeing you around. Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut? Nyt pitää mennä etsiä se kokki. Siinä se kokki on. Hey, what you looking at? You better start talking. I'm looking at you. Hey, make me, you prick. Nyt tapellaan kokki. Mä tehän susta muhennosta. You're one dead prick. Kokki ei kyllä... Noni, sanon kokki ei hakkaa mua kyllä. Noni. Saa kokeilla tätä puhelimeen. Kokista tuli muussia nyt. Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty. Tossa on toi. Hey, chill. I want what you want, brother. Oh yeah? And what's that? Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead. Accidents happen. Get lost. Hey, whoa. No need to go all long range on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back. My back's just fine, brother. You sure about that? Yeah. Oh, lisää kokkeja. Follow me. This way. Niin, toi oli Vanselands. Ei, kokki, ei vitsi, se ehti tänne. Nyt mä hämään niitä. Mä hämään tälleen juoksentelemalla kuin Sonicki. Nyt mennään. Haa, tyhmä kokki jää sinne. Mä peruutan niitä päälle vielä. Noin. Sitten mä pöllin niitten rahat ja tälleen se ja tota sit mä lähden Ups. What? Drive back to the hotel. Why? Ai onks se sen takia kun mulla on vasara jo vai? Ei kun tää oli asekauppa. Niin on haulikko. Mä en saa näitä. Haulikon saa kyllä poliisiautosta, jos mä saan poliisiauton. En mä osta mitään, kun mä oon köyhä mies vielä. Pit tehdä enemmän töitä, nyt tulee rikkaaksi. I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy. Joo, kyllä mä en tiedä vaan, että se kattelee mun. I think he went that way.
Yeah. Mä saan niinku parin sataa siitäkään. Nyt sinä pinkkiasuinen rullaluistelija menet muualle. Kuka hakkaa ketä? Poliisi hakkaa ton rantaäijää täällä. Ei. Kumpi voittaa? Rantaäijä hakkas poliisin, sit se lähtee juoksemaan. Mä vien poliisin aseen. Poliisin aseen ja pampun. No. Yeah. Sitten tulee ne klassiset ambulanssimiehet. Hoita poliisi. Mitä? Rantaäijä yritti hakata ambulanssimiehetkin. Mut sit se päätti, että en mä jaksakaan. Sit se menee istuttanu. Poliisi heräs eloon ja nyt se kävelee ihan muina miehinä pois niinku. Ja sit tapahtuu taas klassiset ambulanssimiehet. Pääseekö se? Kato, tajus se mennä sisään. Tajus lähteä poiskin. Ja sit täällä... Sit taas rantaäijä hakkaa varmaan samaa poliisia. Se tuli takas niinku hakkaa samaa poliisia. Se oli jossain nurkan takana ja katto, että... Ja nyt se poliisi kyllä potki sitä palleille, että... Nyt tällä kertaa poliisi voitti. Ei vitsi. Ja nää juoksentelee ympäriinsä tässä ja yksi on jumissa kasvissa. Yeah. Death metal. Love ballad, että vaan tosissaan. On kyllä aika kevyttä death metallia meina. Eikä death metalliin kyllä kuulu sana love varmaankaan yleensä. Love. Mut tää olikin 80-luku, niin ei kyllä voi olla kaikki mahdollista. Voi vitsi, toi sanoi, come get love fisted. No, I don't want. Let's get on with the rock and roll. I'm Laszlo. Enjoy this one. Fury, what? Jury Fury. Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money? Relax, relax. We're not at that part oh, yet. Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor. You mean I gotta do them a favor? Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Farelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out. I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it. No! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds. Ja nyt tulee tämmös klassista just, että niinku valamiehistö meinaa sanoa jotain ihan muuta, mitä ne ei halua niitä sanoa, vaan nyt minun pitää mennä muuttamaan niitten mieli. Kaikki tietää kyllä varmasti, että miten. Tuo vasara näyttää hyödylliseltä. Sitähän varten, niin kuin mä sanoin, että näin vasaralla korjataan. Hei Jyrö, mä tulin korjaamaan sinun autosi parempaan kuntoon. Nyt se näyttää aika hyvältä. Sinä tiedät, että ei hän ole syyllinen. Niin just. What's up, man?
nyt pitää löydä totakin, että se tulee ulos. Get out the car, man! You know he's innocent. No, sit lähti ovikin eikä se tuu ulos. Mistä nämä mustat miehet tuli tohon? Menkää pois, mä haluan lyödä teitä vahingossa. No racist. I don't want to hit those black guys. They just come somewhere. I'm not racist. I don't wanna hit them. You know he's not guilty. You know he's not guilty. Tää käyttää jedivoimia siihen. Sit se usko lähti juoksemaan karkuun. Yeah. Ain't got no suntan. We ain't got my money either, so I'm one of them myself. What are you doing? So tell me, what are you doing? I'm looking for the money, Sonny. Don't worry. I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Ja sekin just ne sais 80-luvulla kans sitä huumorin revittyä, kun nää nyky-GTA:t on niin turhan vakavia. Tavallaan. Ainakin nelonen oli vakavampi, mutta vitoisessa ehkä vähän enemmän revitellään, mutta ei sekään ole niin kuin ne vanhat GTA. Tommy, any progress? No, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party. Not in person. Howdy. Avery here. Howdy, partner. We got other things on our mind. I'm trying to keep the wolves from the door, so could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just okay? Calm down, both of you. Sonny, you helped me, and any baseball is giving you a hard time, I'll see to it take a long dirt nap. Okay, what can I do for you? This delivery company has got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. Security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. He might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. The balls drop like they should. Stop by my office sometime. Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks. No niin. Nyt mä näytän ihan puuhapeteltä. Niin, ja tää oli tää, missä on mielenosoitus. On kyllä muista, että mitä ne mieltä osoitti, mistä, mutta... Mun pitää ruveta tappelemaan vähintään neljän kanssa. Nyt aiheutu hirveä sekamelska. Kaikki rupee tappelemaan. Tää on niinku lännen jossain saluunassa. Kaikki rupee tappelemaan niinku keskenään. Eikä mitään niinku syytä tiedetä, miksi ruvetaan tappelemaan. Oi, mua ruvetaan ampumaan. Ei! Vitsi, sinä nyt. Mene kotiin, duunari. Duunaamaan jotain muuta kuin minua. Holy shit! Oh no! Kaksi tähteä jo. Pitää tuhota toi auto. Pistoilla kun mä nyt tuhotan. Ei kun menee se rikki jo. Menee se rikki. Jeh. Yeah. Jees, nyt lähti... Ui, mä sain tonnin siitä. Lähti poliisitkin pois, hyvä. Nää vaan hakkaa vieläkin toisiaan tää. Ui, money! Rahaa! No niin, hakatkaa nyt äkkiä toiselle, mä pääsen... Tulee rikas mies. Eikä mitään tarvinnut tehdä.
freaking kill you. Hola, is this Mr. Verstappen? Paria Yellow. This is Cortez. You were at my party? Yeah, I remember. Mr. Verstappen, it was a most unfortunate incident that happened with your piece of steel. What? I know. I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor. Joo. Mitä toi tekee? Silleen kaikki ihan kotona. Onko se niinku, että se on vartija? Se on vartija, joka luulee olevansa poliisi, tai se haluaa olla poliisi, mutta kun se on vartija, se ei pysty, sillä ei ole samoja oikeuksia kuin poliisilla, jotenka sit se vaan yrittää pelotella mua, kun se juoksi täällä edestakassa, ja sit kun se ei voi hakkaa mua, niin se menee hakkaa jotain puljukkoa, koska siitähän kukaan ei välitä. Nyt mä jäin sen päälle. Mä ei onnistunut, kun se kävi väistää. Sillä stuntmies. Roadkill. Roadkill. You have been eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone. Aha. Delivers left. Aha, pizza deliverman, kill him before combat. Mun pitää tappaa pizzamies. Ennen kuin se vie niitä lähetyksiä. Oi, se tulee just vastaan. Oh, ei meni ohi. Fuck, I miss. Meni just ohi. Ei, ja se meni sinne, mistä mä tulin. Pizzamies on liian kova haaste minulle. Kaikki muut, duunarit ja kaikki muut ei mitään, mutta pizzamies on kyllä kauhea niinku haaste. Voi vitsin pizzamies. Se ei kyllä millään lennä niinku tosta pyörän päältä. Noni. Et kyllä varmasti. Et varmasti lähde kyllä. Missä se on? Tuo. Ei se onnistu lähtemään vielä karkuun. Nyt tää on sitkeä mies tää pizzamies. Nyt pizzamies. Alas siitä. Holy shit. Nyt jysähtää. Yes. Siinä kävi hyvin. Se auto räjähti just siihen pizzamiehen. Aha. Ihan niin kuin mä suunnittelin, vaikka en suunnitellutkaan. Swine.